taas. Eilen siirryttiin kesäaikaan. Nyt on sunnuntai. Pääsin taas ulos. Vähän retkeilemään. Päätin tällä kertaa tulla tänne Luukin ulkoilualueelle, mikä sijaitsee Espoon pohjoisosassa. Ja tulin tänne itse asiassa bussilla. Mun kyytit kotiin tulevasta illemmalla. Toi tossa on Kaitalampi. Ajattelin mennä sen ympäri. Jossain vaiheessa pitäisi pitää lounastauko ja haukata vähän purtavaa. Tuolla vastarannalla on pari muutakin retkeilijää. Vähän tuossa arpoa tuossa liukkaalla polulla, että jatkaako eteenpäin vai kääntyykö takas. Ja kuten tosta näkee, niin poluilla on todella liukasta. Siinä on jo ensimmäinen tulentekopaikka. Lähdin siis ihan tarkoituksella kiertää tätä Kaitalampea vastapäivää. Toi toinen puoli on aina niin suosittu ja tänne ihmisiä, että siellä ei rauhaa hirveästi saa. Täällä puolella ei ole tullut ketään vielä vastaan. Mulla on mukana myös ihan ensimmäistä kertaa uusi päiväreppu. Se fjällureppu on ihan kiva. Mutta mä alan ehkä pikkuhiljaa... mä haluan pikkuhiljaa löytää semmoisen repun, missä on järkevät ulkotaskut kaman organisointia varten. Että siinä mun arvosteluvideossa mä vähän kritisoin niitä sen sivutaskuja ja ne ei ole hirveän hyvät. Mutta katsotaan sitten mun selässä olevaa reppua tarkemmin sitten myöhemmin. Nyt olisi kiva löytää joku hieno lounaspaikka näköalalla. Tossa menee toi autotie. Bussi tuli tohon ihan viereen. Matka ei kestänyt joku vähän päälle tunnin. Et ei hassumpi kohde hassumman matkan päässä. Polku on tosiaan aika jäinen ja liukas. Siihen mulla ei ole mitään muuta neuvoa kuin että joko hankkii liukuesteet, piikit, jotkut semmoset. Tai sit vaan hidastaa tahtia ja ottaa varmoja askelia. Se on meikäläisillä toiminut aika hyvin. Siinä olisi mun uusi päiväreppu. Saa nähdä korvaako siihen kokonaan ton Fjällun ruksakin. Tommonen brändi kuin Milliken tulee Englannista. Kuulemma jostain pikkufarmilta. Ja taas on kyseessä tämmönen puuvillan ja kierrätetyn polyesterin sekoitekangas, jonka sisällä menee vielä joku... Katsotaanpas muistiinpanoja. Joo, eli tää kangas on tämmönen kuin Bionic Canvas Fabric. 38% puuvillaa, 57% kierrätettyä polyesteria, sitten joku 5% high tenacity polyester ja 100% paraffin wax impregnated. Soljet on alumiinia, YKK, vetoketjut ja sitten nahkaset yksityiskohdat. Ja tässä on tosiaan taas tämmönen reppu, mikä ei ole vedenkestävä. Varmasti kestää kyllä pienen tihkosateen, mutta mä tykkään tämmöisestä hengittävästä kankaasta, mikä kestää. Mulla on pari kuivasäkkiä tuo sisällä sitten, että jos alkaisi satama. Mut muuten se saa olla noin. Mulla ei ole mitään rinkansuojustakaan tai repusuojusta. Et siihen Fjällun reppuun verrattuna mä tykkään näistä sivutaskuista tosi paljon. Nämä on huomattavasti syvemmät. Sinne menee hyvin vesipullo. Sitten tuossa on tommonen pieni joustava kumilenksu, mikä pitää ton suht tiukkana ton läpän tossa. Tässä on mun iso 0,75 Sigin termos. Se menee hyvin sinne etutaskuun, missä on
jotain sekalaista sälää. Ja tää on tämmönen rullattava sulkumekanismi. Et mun rinkatkin on vähän tämmöisiä samanlaisia. Mä oon nyt ehkä sit vähän tykästynyt tämmöiseen roll top meininkiin. Siellä on parit leivät, välipalaa ja kaikki tarvittava. Hyvin mahtuu. On siellä vähän lisävaatettakin. Bussi tuli Vihdintietä luukin ohi ja tuohon P:n kohdalle Kaitalammen pohjoisosaan. Lähdin nyt sitten kiertää vastapäivään tätä Kaitalampea. Tuolla on aika korkeeta, niin siellä voisi pitää lounastauon. Ja sitten tulla toista puolta takaisin. Kesällä tosi suosittu uimapaikka. Ja tässä vielä pikainen vinkki, että jos haluaa hansikkaan, mikä toimii älypuhelinten kanssa, niin kannattaa kuluttaa tuo yksi sormenpää tuosta puhki, niin silloin on hyvä paineskella kännykkä. Tyhjänä kun tuota reppua kokeilee, niin se näyttää olevan yllättävän paljon irti selästä, mutta sitten kun sinne pistää painoa, niin sitten se vasta alkaa toimia. Jos meikäläisellä on joku suosikki omena, niin se on kyllä tää Granny Smith. Ihana hapukas. Kevään merkkejä. Siellä on Kaitalammen eteläpääty ja nyt mä oon täällä toisella puolella jo. Makeen näköinen.
lounasaika. Siinä on päiväkahvi, vähän naposteltavaa ja sitten leipä, missä on meetwurstia, espanjalaista makkaraa, paprikaa, tomaattia, chilimajoneesia. Tää on vähän tämmönen mun omatekoinen suvileipä. Kävin aamupäivällä kaupassa ja väsäsin ne kotona ennen kuin lähdin tänne. Tänä aamulla oli niin surkea keli, sato vettä, räntää, lunta. Aluksi ajattelin, että en lähde ollenkaan, mutta onneksi tuli. Tällä kertaa ajattelin jatkaa tällä termoslinjalla, eli siellä on mun kuuma vesi, mulla on keitintä mukana. Kaikki tarpeellinen kulkee repussa. Sanotaan näin, että jos vettä olisi tarvinnut hakea keitettäväksi, niin tuolta Kaitalammen päästä se olisi onnistunut. Siellä on ihan sulaa juoksevaa vettä. Kirkasta kuin mikäkin. Päiväkahvia, 1 leipä syöty. Tein niitä 2 kappaletta, mutta se oli niitä, että mä syön ton toisen myöhemmin. Tässä sitten näkyykin kaikki tavarat, mitä mä toin tälle päiväreissulle. Suunnitelmissa olisi olla täällä ihan koko päivät 5, 6, viimeistään 9 maissa pitää lähteä kotiin päin. Videon alapuolella olevassa tekstilokerossa näkyy varmasti linkki tohon mun lighterpack.comin varustelistaan, mutta mä voisin käydä nää tässä läpi nopeasti. Eli tässä on kaikki mun elektroniikka. 0,75 sigi täynnä kuumaa vettä, mikä on keitetty tänä aamuna. Siitä mä saan mun lämpimät juomat. Kupilka, juoma-astia ja pikku lusikka. Puukko nyt tietenkin aina, varo 1. Niin sanottu astiapyyhe. Henkilökohtainen pyyhe. Alun perin tänään piti vähän sataa. Ja mä ajattelin, että jossain vaiheessa joutuu ehkä vähän kuivaa itseään, mutta ei varmaan tule tarvetta. Sitten on vettä. Täällä on tulitikut, tulukset, vähän tuohta ja sytkäri. Lettermanin Skeletool varateränä ja siinä on aika hyvät pihditkin. Niistä mä tykkään. Kello, vähän narua. Muistiinpanovälineet, mitkä kestää vettä. Mun paksu merinovillatakki. Naposteltavaa lounasta eli ruoka, eli hyvin täyttävä leipä. Paksumpi pipo ja aika paksu kaulahuivio, koska illalla voi tulla vähän kylmempiä sitten. Hanskat ja ensiapulaukku. Ja kaikki tää menee aika sopivasti tohon reppuun. Kaitalampi on nyt kierretty. Seuraavaksi mä suuntaan tonne Halkolammelle.
Kävelin tätä reittiä pitkin tuohon Halkolammelle. Se oli lapsiperheiden suosima kohde näköjään tänään. Niin suuntasin tonne väärälle lammelle. Siitä semmonen 400 metriä. Niin täällä ei ole sitten ketään. Ihan kiva paikka. Ei tarvitse tulla hirveän paljon kauemmas, niin saa olla aika rauhassa. Tuuli jatkuu edelleen. Harmi, että toi taivas meni nyt ihan pilveen. Aurinko just pääsee paistamaan. No nyt se tuleekin sieltä täysin. Ja pois. Semmonen jos väärä lampi. En tiedä mikä siinä on niin väärää. Joku tulirinki siinä on ollut. Ei näytä hirveän hyvältä enää. Mä en yleensä kannan mukanani alkoholipitoisia juomia, mutta taidanpa tehdä tällä kertaa poikkeuksen ja ottaa tämmösen pikkusiiderin. Kovat on väitökset tölkissä. Taste the difference. Katsotaanpas. Valmistusaineet: vesi, omenamehu, tuore puristettu omenamehu ja hiiva, jotta siiderimme pysyisi raikkaana. Lisäämme hippusen kaliumsorbaattia. Saimaan juomatehdas. Juuret syvällä Saimaan rannoilla. Mikkelistä. Ei paha. Ei niin makea, mikä on itse asiassa aika hyvä juttu. Yleensä siirit tehdään liian makeiksi. Asiat vois olla paljon huonomminkin. Mikäs tässä? Pieni tuuli, mutta aurinko paistaa kivasti. Juomaa jään päällä. Kengät tuulettuu. Näkymä ei ole yhtään hullumpi. Sen lisäksi, että jää on pitänyt mun juoman jääkylmänä, niin tää tölkki on tehnyt tohon jäähän tommosen hassun kuvio. Painauma. Just on tölkin pohjan muotoinen. Kuten näette, niin aurinkokin alkaa pikkuhiljaa laskemaan. Se tarkoittaa sitä, että mun pitää kohta suunnata takas tonne bussipysäkille ja kotiin. Tää on ollut tosi onnistunut reissu. Kiitos, että olitte mukana. Nähdään taas ensi kerralla. Moikka! Siinä on kyyti.